lämpimästi tervetuloa tänne Tuton jälkipeleille, te jotka paikalle tulitte ja te, ketkä tätä sitten jälkeenpäin tallenteena katselette. Eli otetaan homma videolle ja ei meillä ole mitään, ihan rauhassa vaan ei ole mitään sen kummempaa. Eli tota, ottelu päättynyt erittäin tylyin kotijoukkueen 7-0 numeroin ja tota, vieressäni pari maalintekijää. Tommi Vilenius iski tänään kahdesti, Niklas Näppi sai tänään myös sitten Heinz-pullosta poksahtamaan. Tota. Niin, mennään tota. Palatakseni vielä tähän maaliin, niin se on aika monta kertaa ollut aika lähellä. Ja tota, tolpat on kilissyt yhteen erään jopa parhaimmillaan kolmeen kertaan, eikä se nyttenkään tolpasta kauhean kauas jäänyt, niin tota, takayläkulmaan, kerro omin sanoin, miten se homma nyt lähti käyntiin. No joo, tota, en tiedä kuinka monessa kauden tolppa oli, mutta meinasin jo, tässä on mailat vaihdettu ja erkat vaihdettu, ja seuraavaksi meinasin viedä noin maalit johonkin suutarille katsoa, että onko se nyt oikeanlaiset, mutta tota, hyvä, että nyt meni, piti vaihtaa tota, laukaisukulmaakin nyt. Tota. Ei etukulmaa mennyt, niin piti ampua nyt taakse, niin hyvä, että nyt meni kuitenkin. Takayläkulma tosiaan tänään aika kovassa käytössä itsekin sinne. Naulasit todella terävän rannelaukauksen. Pari maalia tänään, kerron nyt vähän omasta suorituksesta tänään. No, ensimmäinenhän oli puhdas vahinko, niin kuin johtaja selostaja varmaan näki sinne lehtereille, että se oli semmoinen putoava lehti. Nousi patjan ylitte, mutta laskeutui räpsän alitte. Ja tota, toinen maali sitten, päävalmentaja jonkin verran iskostanut tuonne päähän, että pitäisi joskus ampua itsekin, niin mä ajattelin sitten koittaa, ja maaliahan siinä ei ole varsinaisesti näkynyt ollenkaan, kun jätkiä oli niin paljon edessä, mutta siitä tota, sitten semmoinen suutasu, ja se lähti, kun voi perhonen aikoinaan niityllä, kun se lähtee leijailemaan, ja sitten se laskeutuu oikeaan paikkaan. Kyllä se lähtee leijailemaan. Tota, et tuossa lopussa, kun tota, pääsitte pyöriin siellä, niin et hakenut yhtään sitä kolmatta maalia. Ei ollut yhtään nälkää sitä hatullista tehdä, kun pyörittelit 4-5 kierrosta sieltä maalin takaa ja ympäri. Niin tota, koska olet viimeksi iskenyt tämän sarjan hattutempu, mennään sen verran oli tänään nälkää, että jopa sääli, ettei synty. No, kiitos kysymästä. Edellinen on kaudella 2015-16 Sapkon paidassa. Aika alkukaudesta kolmas peli pelittoja vastaan, niin siihen tota kolme laitoin. Ja sitä ennen oli ollut semmoinen hattu per kausi tyylinen, semmoinen 4-5 vuotta, mutta en tiedä, tämä Turku jotenkin katkas sen. Että mä oon vähän pohdiskellut missään vikaan, mutta en ole vielä löytänyt syytä, mutta nyt tässä näyttäisi olevan jonkinmoista aihioa kumminkin, että voitaisiin saada tällä kaudella syntymään, riippuen tietysti ketjukavereista, että kuinka hyvin ne passailee. Niklas Näppi, jos otetaan kiinni ilon vastustajaa, niin tota, avauserä suhteellisen tasainen, sen jälkeen pari semmoista lahjamaalia, he vähän hääräsivät siellä omalla alueellaan, tavallaan lahjoittivat ne kaksi maalia, niin aika kova rusahdus kuului siinä vaiheessa kaverin selkärangasta, niin kyllähän toi loppu oli sitten aikamoista pelailua. Miten toi Hermes jotenkin tuntuu, että se on ehkä aavistuksen kuriton vuosi toisessa jälkeen? No joo, tota, siinä varmaan siinä toisessa erässä varsinkin näkyy se, että on tullut tappioita nyt tähän alkukauteen, että se oli aika nopeasti sitten selkäranka kyllä napsahti poikki, että siinä se näkyy. Tietysti me saatiin nyt hyvin tehoja tuota YV:lläkin aikaa vihdoin. Niin, erikoistilanne pelaaminen. No alivoimaa nyt ei ihan hirveästi tänään jouduttu edes tahkoamaan. Kaveri otti erittäin paljon rangaistuksia, niin nyt kun on tuommoinen viiden pelin otanta, niin kyllähän tuossa erikoistilanne, siis ylivoimapelaamisessa ennen kaikkea, niin kyllähän siinä on kahteen ylivoimakentälliseen tällä hetkellä sellaisia jätkiä, että siinä pitää olettaakin, että verkkoa saadaan venytettyä. Juu, se on just näin, että alkuun siinä just oli vähän hakemista ja vähän vaihdettiinkin, mutta tota, tänään nyt viimeistään sitten aukesi kyllä ketsuppi. Mikä se? Ei mennä siihen takaisin enää. Toi. Mä en tiedä noista mitään. Mut, hyvä, että aukesi kuitenkin. Nuori pohjauksessa aika kova. Kuitenkin ei ollut mikään kelkkailupeli hänellekään, joutui 20 koppia ottamaan ja kyllä siinä kuitenkin joutui myös ihan hyviä torjuntoja hakemaan. Niin tota, mites nuori maalivahti Vilenioksen silmiin tänään esiin? No, tänäänkin niin kuin muutenkin, niin mä tykkään ihan kauheasti kaverista. Et siinä näkee, että hänellä on halu mennä eteenpäin ja semmoinen vilpitön ja vallaton persoona. Mä tykkään ihan kauheasti hänen olemuksesta ja niin kuin työmoraalista ja mä vahvasti uskon ja toivon, että siitä saadaan vielä niin kuin vähintään tälle meidän kansalliselle tasolle niin erittäin laadukas maalivahti.
Mä en voi katsoa tonne yhtään, niin käydään me läpi tähän loppuun. Kotiständi jatkuu neljännen perättäisen kotiottelulla perjantaina, niin millä mietteen kohti perjantaina? Joo, mä koitan tämän pitänyt jotenkin asiallisen. Mä koitin tuossa päivältä ja sanoinkin Topelle, että mä koitan tätä asialinjan tähän. Mutta tästä nyt on tietysti, nautitaan tää ilta ja huomenna käydään jäällä siinä päivällä vähän pyörähtää ja levätään. Ja uusi eväät, kyllä tää nyt täytyy taas unohtaa. Hyvä peli, mutta toi perjantaina on taas uusi, sieltä tulee nälkäinen porojengi vastaan, niin ladataan siihen sitten taas perjantaina. Sulla on varmaan tähän loppuun jotain vielä. Ei mulla oikeastaan, tietysti perjantaina Rokinin maanteiden samaan, eiks ne on ilmeisesti kutsunut itseensä, niin pitkä matka sieltä on, niin mä näkisin, että meidän täytyy olla alussa virilejä ja valppaita. Kiitos tästä. Oikein mukavaa illan jatkoa kaikille. Maalataan taas kaupungin värikkäintä lätkää.